No joo, katsellaanpa taas pitkästä aikaa niin tuota vanhoja valokuvia tässä. Nämähän on nämä kuvat niin taas 2016 syksyltä, eli jatketaan siitä mihin jäätiin edellisellä videolla. Siinä on Pillerud Korsnäsin tehas Gävlessä, tämä on siltä Setran sahan puolelta kuvattu tuo. Siinä taitaa olla Setran sahalle nyypyisen menossa mäntytukki, ja kun se oli tuolla Uplandin alueella, niin sinne meni kaikki nuo isot mäntytukit meillä. Jonkun verran meni myös siihen tuohon mikä oli tuossa äskettäin tuon Pillerudin tehas siihen viereiselle sahalle, mutta sinne meni pääasiassa sitten pikkutukki siihen massatehtaan viereen. No siinä on tuota kuusitukkikuorma Halstaviikin tuohon junapuskuriin. Eli edellisellä videolla oli vissi muistaakseni aika paljon puhetta, siitä ajettiin aina se 1,5 tonnia joka viikko siihen raan varten tuota kuusitukkia, ja ne viikonloppuna sitten lastasivat junnaa ne aina. Siinä on minun kämpän ikkunasta näkymää Halstaviikistä. Siinä on paperikone jytisee seinän takana. Se oli, alkuun oli vähän opettelu siinä, kun se kuului se humina koko ajan. Se äkkiä siihen tottu siihen meteeli. Siinä minun passatti seisoo parkissa tuossa aijan vieressä. No tämä on kuva, tämä on vaan kopioitu jostain internetistä, niin saa siinä ihmetellä, että mitä siinä on sattunut. Minä luulen, että se on tuota rummulta tippunut tuo kärry. Ja en osaa sen enempää sanoa, mutta tämä on kopioitu kuvaava. Aika koominen kuva tämä on kyllä. Tämä on muistaakseni Norteliestä tämä. Joo, niin se taisi olla. Sen lähdettiin Nortelien Volvon vierestä sinne taakse ajamaan. Mentiin sinne. Se oli semmoinen helvetin ahas tuota mökkitie, ja siellä oli tuommoisia pistoja sitten. No tuossa on aika tyypillinen lanssi, mitä on tuolla Uplandin alueelle. Tuommoisia pistoja ja kappeita sorateita, ja pinot on ihan tuossa, että sopii niiden väliin perruttama. Että se kertookin, miksi siellä on paljon vain yhdellä jatkeella olevia nostureita. Että ei tarvi urkkia puita. No tämä on nyt väärinpäin nämä kuvat tässä, niin tämä on tuolta samalta tieltä, siltä mökkitieltä, niin tuo oli oikeastaan ainut paikka, missä sai ympäri koko vehkeä. Siinä oli joku tuommoinen pikkuinen plaane, ja siinä oli jotain romuja. Ne muistaakseni nosturilla käski siirtää siitä, ne oli jotain vanhoja noita Landbrugin vehkeitä, eli maanviljely kamppeita semmosia, mitä ne oli kattu. Vanhoja kyntökoneita ja mitä siinä oli, karheja ja sen semmosia, niin ne oli luvannut siirtää ne pois siitä, että saadaan kuitenkin linkuttamalla ympäri siinä. No siinä on minun kämpän pihalta siitä, se on niinku tässä minun, nyt mikä ajatellaan, niin selän takana on kämppä siinä. Ja tuossa on tuossa oikeassa reunassa, niin näkyy minun parkkipaikka, ja siinä ihan tuolla kuvan reunassa ulkopuolella, tuolla oikealla puolella, niin siellä on paperitehas sitten ja lastausalue, mistä ne lastasi paperia. Ja sitten suoraan eessä on grillipizzeria, ja siinä sitä käytti aina kuppia ottamassa ja pizzaa syömässä viikonloppuna. Siinä sitä ollaan lähdössä Taipaleelle joku aamu. Sitten on varmaan seuraavasta aamusta on joku kuorma päälle. Siellä oli kyllä kommeet auringon nousut ja laskut tuolla tasamaata, kun oli, niin sen näkyy aina niin komiasti. Nuo peltoaakkiat sitten, ne oli kyllä jotta mitä niin kaipaa kans suuresti tuolta etelästä. Tämä on kans taisi Nortelia jostain siitä alapuolelta taisi tämä lanssi olla. Joo. Oli kääntöpaikalla niin tehty tuota pinot, ja
Siellä oli aina tilaa ahtaus. Ne jatkuvasti soittivat koneen miehet, että ne... No muistaakseni kahdella 19 leirillä ajoivat siihen niitä puita. Se oli valtava, minä en muista. Se taisi olla joku 6-7 000 kiinon hakkuu tuossa. Siitä ajettiin paljon. Tai se ei ollut oikeastaan, meitä ollut kuin 3 autoa oli, ketkä ajoivat tuota lanssia. Mutta siitä ei pitkä matka ollut mihinkään, niin siinä kerkesi päivässä ajaa kauheita määriä kuormia tuosta. No siinä on huoltoauto peräkontista kuva, kun on öljyä, on kalustoa ja miehet. Siinä ollaan menossa, tämä on niinkö taitaa olla, joo, Tukholmasta päin tullaan niinkö Uppsalaa siinä on. Uppsala on tuolla vasemmalla. Vasemmalla etuviistossa on, taitaapa olla, olisiko tuosta edellisestä kuvasta, niin jatkoa, että olisin tuohon Nyypyyn sahalle ollut menossa mäntytukkikuormalla. No siinä on Halstaviikissa on paarumia vaihattamassa kärry. Näyttäisi vähän siltä, niin kuin olisi vesisatteinen päivä tulossa. No siinä on tuota niin sanotusti mehtalanssit. Tuommoisia polkujahan ne on nuo tiet. Pino oli kyllä viimeisen päälle siisti ja se oli varmaan siis niinku paikka, missä oli niinku varmaan yksi suurimmista niinku runkokokkoista mitä. Siinä oli ihan järkyttävän kokoista kuusta. Mulla oli tuossa silloin, oliko se 040 HSP Grippeni paikalla, niin siinä oli semmoisia kuusitukkeja, että tuot. Yhden kun otit kouraa, niin ei leuat mennyt aina kiinni. Leuan nokat ei niin vastakkaan mennyt. Siinä on taas Halstaviikin junapuskuri on muistaakseni tässä viemässä, tai oli viemässä kuormaan. Piti kaverille laittaa tuota kuvaa, että kun se aina irvaili, että kun ei ollut kaikki puutto loppaa vasten, niin mieltä katsoppa miten nyt te olette. Joudutko sinä nyt sairauslomalle tämän kuvan takia, että saatko näin jonkun paskahalavauksen tämmöisestä kuorman kyleistä. No, siinähän vuoristoneuvos Tuura sanoo, niin kuin asia on, niin viimeistä päivää Volovolla puu ajo. Ja sittenhän se koitti juhlapäivä. Tönnebrun kahvilan pihalla harjakas kahvia on hakemassa tuossa. Kävin tuolta Hudiksvallin Scanialta hakemassa tuon Scania silloin. Ja seikkailut odottaa. Siinähän sitä ollaan hakemassa neitsyt kuormaa tuolla autolla. Siis minun osaltaan on sitä ajettu aikaisemminkin. Mutta se oli semmoinen läpiajotie tuolla. Se oli, missähän se oli, Rimbon ja minkähän kylän välillä se oli semmoinen läpiajotie. Siinä oli kans melekotologusti, oli puuta tuossa lanssissa. No siinä ollaan sitten se Setra kastetin pihalla, eli se ihan ensimmäistä kuvasta, näkyy se massatehas, siis sen viereen se sahan pihalla on puraattamassa kuormaa, että on se ilmeisesti on saatu jo kuorma päälle. Taisi olla peräti se ensimmäinen kuorma justiinsa, mitä olin tuossa hakemassakin. Siinä aamuhämärissä, niin Halstaviikin polttoaineaseman pihalla, niin harjoitteli laksontelineelle jättämään nosturia ensimmäistä kertaa niin kärry perässä. Ihan ensimmäisen kerran minä jätin tuon nosturin perästä sillä, että katkasin kärryn ja perrotin sinne pihan laittaa ja puotin tavallaan niin normi aisateline, että luulin, että se on helpompi sillä reenata, mutta se oli itse asiassa vaikeampi jättää sillä kuin mitä tuohon sivulle kääntäisi. No siinä ollaan taas siinä samassa lanssissa, mistä sitä neitsyt kuormaakin olin
hakemassa. Siinä oli aika vähän pehmeämmän tuo pinta, kun oli koneella mäskänneet. No siinä on. Heti eka viikolle niin rupesi jättämään jo niin kuin paikalliset, että ei pitkä, heti kun pinolta vaan pääsee lähtemään ja on paikka mihin nosturi jättää, niin jätetään. Niin. Olisiko se ollut peräti kolmas vai neljäs kuorma niin tuolla autolla ja tuolla Lakson telineellä. Niin. Sehän piti ruveta heti tuota elvistelemään ja jättämään mettätien laittaan. No siinä ollaan Halstaviikin polttoaineasemalla tankilla. Ja kärryn perään kun kahtoo, niin vähän tuota, alkaa olla pikkusen niin talven tuntuu. Siinä tai olla Skutsäärin tehtaalle Jevlle menossa. Joo, niin se on tuo. Joo, se on se viimeinen ympyrä ja sitä lähdetään nousemaan, niin tullaan tuolla ylhäällä kurvista kääntyy sitten oikealle tie, niin se laskeutuu sinne. Se on Stora Enson tehas. Siinä on pari pampia laukkotie yli näkyy justiinsa. Ja Korsun pihassa alkaa olla jo lunta tuluvilla. No siinähän ollaan sitten jo seuraavassa päivässä. Sehän tuli kauhea snökaus tuolla. Sehän oli joka paikka tukossa. Siellä oli tuolla lanssissa, niin siellä oli ihan niin sitä oikeata mäntytukin näköistä mäntytukkia. Ja painavia kuin pirhu. Ja siinä ollaan ilmeisesti pallailemassa sieltä mäntytukkikeikalta. Ja sitten on jo käyty uutta kyytiä hakemassa päälle. Ja onkohan se taas Skutsäärin tehtaalta olla. Ei nyt niin erota tuosta, kun on niin luminen tuo kuva, että onko tuo pilleruudin vai se Enson tehas, kumpihan se. No, jompaan jäivilleen kuitenkin se on. Osoite ollut, kun on havukuittua kyyvissä. Hallista viikkiä ajettiin vaan 6 kuittua. Ja siinä on lähdetty vähän virkistäytymään Helsinkiin tuolla Krovne Plaza hotellissa oli sviitti. Ja sitten häntä piti käydä tietenkin luonnollisesti Setorissa fiilistelemässä legendaarinen Setori-baari. Ja se on kyllä semmoinen paikka, että se on melkein käytävä aina kun Helsinkiin tulleet. Jos vähänkään on aikaa, niin vaikka juna-asemalta kävelee mutka siinä. Ei ole pitkä matka. Ja sittenhän on jo edes mennyt, mikähän se oli siinä Setorin vieressä se paikka. Klamydian keikalla kävin. Tai itse asiassa Klamydian keikan takia minä meninkin Helsinkiin silloin. Mikä se on? Virgin Oilihan se on. Se taitaa nyt olla joku, mikähän pubi siinä on. Mikähän se oli. Saisinko minä äkkiä puhelimella aakitusta? Pannaanpa Setori tuohon karttaan. Siinä on nyt tuo, zoomaappa nyt lähemmäs, Kittys Public House näkyy olevan täkätty siihen. En tiedä onko nykyään, mutta Virgin Oili kuitenkin ennen legendaarinen keikkapaikkahan se on ollut. Nyt on juhlat juhlittu jo. Tämä oli tuossa Roslags Kullaanissa. Muistaakseni tuo lanssi ja tuohan oli semmoinen. Muistaakseni sosiaalisen median, kun laitetaan aina, niin hashtag aamupakkasilla pinolle paikka. Sinne ei saanut mennä, jos ei pakkasia ollut. Se oli semmoinen savimulta pintainen tie siellä. Lanssi itseään se soratie, niin oli, tai niin se kylätiehän oli soratie, mutta siitä talon kuppelta kääntysti sinne lanssiin, niin se oli semmoinen savipintainen tie, niin eihän se kun päivällä aurinko paistui, niin sehän meni niin liukkaaksi, että ei siellä kulkenut mikään vehe. Että. Ja siinä oli vielä sitten semmoinen homma, että risteys oli, piti leventää. Siellä oli käynyt semmoinen kaveri Halstaviikista, niin se oli käynyt kokeilemassa kahdella nipulla muistaakseni silloin edellisellä viikolla siinä lanssissa, niin siinä oli justiinsa tuossa, missä on nyt tämä kuva otettu, niin siihen on pikkusen sisäkurviin laitettu maata ja tasoiteltu se. Ja se oli nyt niin kuin ensimmäinen kuorma, mitä kokkeiltiin sieltä täydellä kuormalla, kun oli pakkasta tai 10 astetta olla pakkasta. Että se oli ihan kunnon
kun on tuota pakkaskeli. Ja näkyyhän tuo kestävän tuo tienlaita. Tienlaita, vaikka näyttää tuossa kuvassa, että se menee kaukaa, mutta kun se on tehty siihen tuo tienlaita, niin sehän saattaa olla, että se ei välttämättä aina kannakaan, vaikka on pakkasi. Siinä on taas lähetty tuota pinolle 6 tukkihommaa, sitä on tuota meiningissä ja tuota, siinä ollaankin jo sitten tuota Hebyssä on tuo saha, se on lähdetään Uppsalasta minne päin, onkohan se Borlinge vai mitä hän lukki niissä kylteissä, niin se mennään joku 50 kilometriä Uppsalasta niin yläviistoon sisämaahan pääsin. Se on se pelkästään 6 tukkisahaa siellä. Ja taas on ajettu junapuskurin 6 tukkia siihen. Melko komia pino on. Pino on koosta päättelen, niin taitaa olla tuota 2 junnan puita. Se oli varma, se ei ollut mun korkea pino, just tuota yhden junan tarpeet oli tus. Kyllä se 2 junnaa. 2 letkaan täytyy olla. Siinä varmaan on käyty pizzeriassa lounas syömässä. No tämä on semmoinen tyypillinen niin sanottu metsätie, eli semmoisia niitä kyläteitähän ne tavallaan on, että siellä on aina on tuota jonkun verran taloja noissa teidän varsissa, niin kylätieksi niitä nyt voi sanoa. Siinä on Roslagskullaanin kirkon vierestä taisi lähteä tuo tie. Niin tuo oli semmoinen tie, että siellä oli aina. Tuntui, että kun ajettiin lanssi tyhjäksi, niin seuraavan viikon lopulla niin tuli ajomäärä sitten taas sen tien varrista, niin lähtee joku pistotie. Taas oli puita. Onhan se vähän syystalavesta tuolla, niin kun ei kunnon talavea ole, niin tuommoisiahan ne on pintaliukkaita teitä aina. Kaverin kanssa tehtiin tämmönen meme. Nousutelimies on eri mies. Tässä on se valokuva. Minä olen tästä varmaan parilla kolmella videolla sanonut tästä nosturin jättöstä ja siitä, että kun Vägverketin porukka, kun ne kiertelee noita teitä. Ja jos siellä on teidän varsilla semmosia, niin mitä ei kuulu sinne ja mitä ei saa olla ja mitkä aiheuttaa vaaraa. Ja just se puupinoja, jos on luvatta jätetty jonnekin pysäkelle, niin nehän laittaa sen lapun siihen, että on siirrettävä pois. Niin tämä oli se paikka, kun minun nosturi on jätetty sen lappu, että ei saa jättää. En muista mitään siinä luki, mutta ei siitä niinku mitään sanktiota tuu, mutta kyllä se vähän niinku mietit, että tohtiinkohan tällä ilkeäkö tällä enää liikkua, että onko minä tehnyt jonkun valtavan rikoksen, että kun Vägverketin miehet on tuommoisen lapun jättänyt minun nosturin. Siellä ei hirveästi ollut aina noilla asfaltin teidän varsilla, kun siellä ei ollut mitään niin P-paikkoja eikä mitään. Eikä sitä saa jättää vissiin edes. Se on vissiin se öljyhomman takia, että nosturi kun seisoo, niin valluu. Yleensä ne on semmosia pirun öljylammikoita, niin paikat, missä on nosturita pietty. Totta ne sen takia, että ne pysyy siistinä. Paikattu. Tuossa oli niin helppo pitää, kun pitkä suora oli. Mitä muuta kuin kurvasi tuohon ja pikkusen persettä käännätti ojan laittaan päin. Jätti nosturi ja lähti lasettamaan tehasta kohti. Ja taas ollaan Hebyssä 6 tukkikuormalla. Nuori puutavara-auton kuljettaja Hunningolla. Kaiteen perusteella en osaa sanoa millä laivalla on, mutta todennäköisesti joku tallinkki se on. Siitä oli niin nätti Halstaviikistä mennä. Tunti niin olit sataamassa. Ja ei muuta kuin vesille. Rai rai.
Se oli vähän samanlainen homma kuin jossa täällä, kun lähet perjantaina tai lauantaina baariin, niin Hallstaviikissa lähdettiin laivalle. Siinäpä on passeli auringon nousu kuvaa tuota sopivasti viimeiseksi kuvaksi. Ja nyt tämä oli joulu alla tuota otettu kuva. Ja tämä oli joskus 20. päivä, kun se oli joulukuuta otettu kuva, niin joululomille on ollut lähdössä. Ja minä muistan, menikään minä Suomeen silloin. Ja minä olin sitten uuden vuoden yli asti oli Suomessa. Ja siinä taisi olla mulla silloin, että minä olin sitten jouluun oli kotimaisemissa ja välipäivät ja uuden vuoden oli sitten Ylläksellä pujottelemassa tai lumilautailemassa. No joo, ei mulla nyt tässä tähän vauhtia enempää. Seuraavassa kuvavideo pätkässä niin hypätään sitten 2017 vuoteen. Katsotaan mitä sitä silloin on saanut aikaiseksi. Ja 3 000 video on tullut hyvästi kommentteja ja tilaajia on tullut mukavasti lisää. Ja kanavaa saa tilata. Kanavan tilaaminen ei maksa mitään eikä sido mihinkään. Että rohkeasti vasta tilausnappia painamaan. Ja minä yritän tehdä aina näitä muisteluvideoita. Minä yritän saada ne aikaisemmat kuvat, mitkä on vielä jumissa tuolla kovaa levyllä, että jos se saisi pelastettu, että pitääkö ne oikeasti lähettää jonnekin ammattilaiselle, jotka ne oikeasti saapi siltä kaivettua tuota näköiselle ne kuvat. Niin saisi vähän laajemmin tätä ja helpommaksi tätä materiaalisaantia, kun se, että alkaa tuota Facebookista kaivamaan noita kuvia aina. Niin se on aika suppea määrä näitä kuvia, mitä on tuolla Facebookissa. Siihen nähdään, mitä niitä oikeasti on. Näistä saisi 5 elämän kertaa varmasti niistä kuvista, mitä on. Semmon. Ei mitään. Hyvää lauantai illan jatkoa ja jatketaan samaa rataa.